Sitten tämä on toiseksi paras. Tää on varmaan toiseksi paras, mä en tiedä. Tää on tosi surkea. Eiku tää. Muutakkaa hetki tämä. Vahingossa laita. Voi hitsi. Saatat sitä. Noin. Ja sitten tää on surkein. Kattokaa paljon täällä. 10 paljon. Ja mä kuvan iPhoneilla. Ja tää on mun puhelin. Ja tää Pokemon oli tämä. Siellä oli paljon Pokemon. Siellä oli 3 Pokemonta, mutta mä valitsin tämä. Ja mulla on 16 tai 17 Pokemonta. Ja mulla on leveli 4. Haluaisin olla nyt level 5. Tai joo, jos mä löytän niitä pareita. Tässä on mun ukko. Mutta nyt me löydetään tää Pokemonta. Niin me mennään halliin tänään, mutta mä kuvaan sinne Pokemonta, koska se on meille kaukana. Mutta tää video on videolla, joka tulee pian. Moikka!